No niin, joo, hyvää iltaa. Se on Klapa täällä jälleen. Ja täällä edelleen tämä autoremppa on täällä ja pitäisi nyt laittaa valmiiksi. On lukenut paljon jotain kommentteja, mitä on tullut näihin videoihin nyt viime aikoina. Niin joo, siellä on tullut tosi paljon huomiota, että on tehnyt kaikkia virheitä täällä. Unohi esim. Niinku... Tuon niinku lohko unohi ostaa uveksi, ne jäi nuo tulpat, niin... Se ei tullut tuonne hyllystä uutta, silloin sitten... Noin nopeensapumppaa vaihtanut vieläkään, se mulla oikeasti myös unohtu ja... Tää on kaikkea, ite mulla jäi sitten laittamatta. Meillä on nuo letkut laittamatta kiinni, nuo radiaattorin letkut tuolla ja... Ja sitten täällä takapäässä tuli kommentti, täällä rupesi laittamaan väärää, niin kuin, joo, tämä on väärä tämä. Sieltä ei ole iso ongelma. No joo, sit saa vissiin, voisiko laittaa tämän kiinni. Eikä nostaa tätä autoa ilmaa sitten. Joo, tuossa on tavallaan, mutta joo, sitä ei saa vielä pitää nostaa ilmaa jollain tuota. Eli koska nyt täällä ei oo ovet auki, niin pitää nukkua, niin saadaan tuo korjaamo auki. Mutta hyvä, että porukka nyt innossa auttaa, niin on saa tarkkana, että ne huomas, mä tein jonkun virheen. Tässä nyt tosiaan tämä autohomma yrittänyt vastaan nopeasti alta pois. Nyt niin kuin on sanonut, että hän mulla ei ole motia hirveästi autohommaa, niin mä yrittänyt vaan puskea läpi tämän nopeasti, mutta se on sitten niin ollut ihan juosten kustu homma tämä niin kuin... Ne olette nyt huomannut. Pitäisi vaan niinku jaksaa ja olla motivaatio tehdä kunnolla, mutta kun ei oo motivaatio tehdä tätä auto yhtään. Tämä mulla on ihan pakko pullaa tämä auton kasaus. Joku pieni tuunas on kiva, mutta tämmönen joku kokonainen remppari niin on kyllä niin perseestä, että... Mitä en sano mitään. Ja katsotaanpa nyt. Nostetaan takapäätä ilmaan. Sille ihan kuin, että nousee kunnolla tuo. Nyt pitäisi lähteä tuon jousen pois. Ei se vieläkään lähe. Vai pitää mulla laittaa tuo iskuvaimen vielä kiinni. Pitäisikö tämä laittaa kiinni? Ei kai. Aha, voi hitto, se irtosko paska. Tää nyt kiristää tuo. Trailarmi, niin se ei tipu pois. Mä oon nyt kuitenkin silleen... Tämä remppa aika lähellä valmista. En varmaan nyt niinku... Ruppee kyllä sitä lohkoa enää vaihtamaan. Se pitää saada koko koneen purkaa, niin ei kiitos. Mutta joku pensapumppu, niin voin vaihtaa joo, se ei oo ongelma. Ei lähde vieläkään irti tuo. Nyt auto kiittää kommenttien mukaan ihan ilmassa. Ei lähde pois. Mä sanoin, että tämä pitää olla kiinni tämä tässä. Niin tämä saa pois. Mutta ei lähde niinku näette. Ei lähde mihinkään. Voi olla, että mä luvin kommentteja väärin, mutta en kyllä usko, että mä oon tehnyt mitään väärin tässä kohtaa enää. Mä oon laitettanut tämä kiinni ekaan. Mä olin mitään puolta, niin tässä ottuu tuo. Hei. Mitä? Toinen... Mutteri, peko on se tuossa. Mä katsotaan, se on havinnut kopelista, tai ei ollut. Ei lähde vieläkään pois. Tässä rupesin miettimään, että... Niin, mikä sitä homma nimi sitten on. Ei vaan lähde irti täältä. Mä no varmaan tein semmoisen, että mun pitää editori ottaa käyttöön ja ottaa sieltä tavalla pois. Ja se on niin nopea ja helppo sillä ottaa ne. Niin ei mene nyt enempää tähän aikaa. Varmaan joku kikkaa, miten ne oikeasti saa pois, mutta ei nyt lähde, niin ei lähde. Yleensä kun mä kasata tämä takapäin, niin tulee ekana tämä lammi tähän kiinni, tulee jousi kiinni heti. Niin olisi loogista, että niin tässä kohtaa se saisi irti tästä. Mutta ei lähde, niin ei lähde. Palataan asteen, kun mä otan nuo irti tuosta, niin saadaan tuo takapää kuntoon. Ei mene kauan, sekunti teille se on. Okei, okidoki vaan. Nyt pitäisi olla niitä irti. Hetkinen, eikö joo taas on se, kun se pukastuu modin homma, mutta ei. Nyt on oikein, joo hyvä. Ja sitten laitetaan nuo punaiset siihen suoraan kiinni, niin päästään eteenpäin. Noni. Nyt niin kuin tässä näette, se kyllä se pukassa juttu äsken. Nyt se antaa laittaa ja antaa ottaa myös saman tien pois. Äsken se ei tota tehnyt. Ne muuten kyllä miksi otin editorilla editin, niin mä en luonut ottaa enää editin noita, kun ne tippuu mapin läpi heti. Nyt sitten katsotaan takapää äkkiä. Missä on toinen tuo Jousen poikani? Moi hitto, onko se hävinnyt täältä? No katsotaan nyt ekana tämä puoli.
Oli hävinnyt tai ei. Tässä tullaan niin jäljessä, että hirvittää. Ihan tällä on keskiviikko jo. Niinku pelissä. Pitäis päästä ralliin, mutta... Tietää, että niillä on lähelläkään vielä pääsyä kyllä. Nyt olisi kiva löytää se toinen. Se on auto alla muuten, nyt näkyy. Oliko se jo mennyt pitemmälle? Ja nyt tämä on tämmönen niinku viimeinen auton kasaus. Sitten ei tule takasausta yhtä. Mä lähden viihteille ja... Varmaan kun tässä viikonloppu aikana auto on huollossa, niin... Vejän siinä viinaa niin kaksin käsi. Viinaa, naisia ja rahaa. Se kolme kompo on niinku aina mielenkiintoinen. Sitten joku modi ehkä testiin siinä sitten kun arki koittaa, niin... Edelleen viinaa. Ja viikonloppuna sitten vasta ralliin. Nyt tämä menee kiinni. Eikö menihän se kiinni? Joo. Kyllä muuten näillä auto on semmonen ilmapatia. Nämä kun laittaa kiinni. Kyllä kehtaa pomppia tulla. Ei paljon persissä tunnu sitten. Joo ja sitten niinku unohdettaa laittaa alta kiinni, niin ladetaan ne äkkiä tuolta. Ei joku tuonne. Eikä oo seiskakkaa. Hetkinen. Eikö nyt olla noin alhaalla? Taisin kokeilla väärää kohtaa. No ei vieläkään osu. Ei se kyllä mikään kasiikkaan voi olla. Minussa oli kutonen taas seiska. Ihan varmasti. Kutoseen kyllä kallistu itse. On se kutonen, joo. On vaan nuo hitboxit niin vaikeita löytää aina. Tääpä nyt saadaan renkaat sitten alle. Laitetaan ne vielä ne levyjarrut tuohon, vai mitkä rumpujarrut ne oli. Ei ollut levyjarru, vaan rumpujarruhan se on. Joo. Missäs päin ne viilettää täällä sitten? Tuolla on molemmat, joo. Ja sitten tarkistetaan, nuo jarrut on kiinni, hyvää. Kaikki on valmiita. Valmiina laitetaan vaan renkaat kiinni. Noin helppoa se on. Nuokin on kiristetty kaikki hyvää. Missä se on se viimeinen rengas? Täällähän se. Joo, laitetaan pakana keskeltä kiinni. Ei kirjoittaa nuo renkaat niin nopeasti. Mikään tuo keskinyt groovi ei se oo. Ei se kiristää, eikä ei mitään, unohtakaa, mutta on taas tyhmä. Se kiristää ton paska. Sehän on sen drum breakin se mutteri tuo. Onkohan meillä muuten autossa viinaa ja... Jos mä nyt saan tämän auto huoltoon. 3 tuntia aikaa laittaa kuntoon pelissä. Niin sitten mä väkisin laitan tuon huoltoauto. Nyt tänne pitäisi niinku vaihtaa tyyliin bensapumppu ja... No siinäpä se sitten on. Startti on kuitenkin vaihtu, laturia en muistanut ehkä vaihtaa. Ja nyt on niinku auto-ongelma se, että laturi saattaa niinku pettää. Ja vissi unohdin ostaa auto-akun viimeksi. Jos mä nyt ihan kommenttia tulkihin oikein, että joku ei trollannut niin. Kävin kaupalla, mutta ei ostanut auto-akkua sitten. Se nyt ei oo kyllä ongelma, koska se voi ihan viimeisenä hakkeen vasta. Joo, sitten änkkä kiinni äkkiä. Tämä on niinku auton tärkeä osa tämä putki tässä. Tämä kyllä vain tulee 100 heppaa heti lisää tuohon. Noin, se on siellä ja sitten. Joo, mikäs nyt pitäisi äkkiä laittaa sitä, mikä on niinku kiireellinen. Ja mulla jäi tuokin niinku laittamatta tuo, mutta se unohtui ihan tosi kauan sitten jo. Eikä se muuta kuin se bensapumpu otto pois. Se on aika tärkeä osa vaihtaa, kun se, jos se hajoo, niin sitten on kyllä ralli ihan pilalla. Laturi nyt ei ole niin paha, se leipoo kiinni. Tai no sekin niin on vakava homma, mutta ei niin paha kuin tuo bensapumppu kyllä. Kumpiko näistä on bensapumppu edes? Kuka tietää? Tai kahtoo. Tuo menee tuohon virajakaajan, niin bensapumppu on... Se menee niinku tuohon. Oho! Se on täällä kiinni täällä moottorissa, joo, totta kai. Siinähän se on.
Onko se niinku 5 millinen tuo vai 7? Epäilen 7 kyllä. Joo, 7 millinen, hieno homma. Se lähti suoraan helposti pois, äkkiä korjaamme laittamaan tuo. Täältä nyt hyllyyn tulee uusi osa sitten. Joo, tuli hyvä. Mikä oli pojalla mielessä? En kehtänyt sanoa ääni mikä mielessä, mutta koita arvata. Kyllä sä kohta mopon korjaa, sori nyt vaan. Hei, nyt se tuli. Ihan tuli tää bensapumppu kiinni suoraan Japanista tullu. Ihan saakeli hyvässä kunnossa. Ei taas tuo piipittäjä tuli tuonne. Tämän jälkeen tyyliin niinku varmaan maalantaa autoa vähän ja sitä ei mun kyllä tarvi maalata kuin tää moottori. Tähän tulee se GT-malli. Rahat pitää äkkiä kyllä homma tästä salkusta niinku menee 4 kello. Siinä on tosi kauan kestä, mutta 50 tonnia vähintään saadaan rahaa ylikkiin. Niin se on sitten niinku pitkä projekti saada ne rahat. Hei, mikä onko ei bensapumppu maistunut kiinni? Taisi filtteriikki aveta tuolta. No siinä se on. Enkä mä tähän niinku muuta laita. Mitä nyt jää laittamatta? Tää vaihtamat osat, kun purin moottori, niitä nyt kyllä ruppee enää purkamassa, ihan varma. Eli nyt tälläkin auton heikkous on tuo... Varmaan laturi on se on vaihtamatta. Nyt olisi silleen ihan easy vaihtaa, mutta... En lähde, sitten hiinan kiristys tuo jäi auki, mä etin jäljetin tahalle se auki. Mä sain tuon hiinan tolle korjaamalta. Ja auton heikkous on tuo laturi ja... Lohkokin on vanha, mutta tuskin sut ihan niinku vuottaa heti, niin... Nyt ei silleen niin heikko osaa kyllä tajaa olla. Vai onko? Ei kai. Laitetaan vähän tätä niinku mustaa niin paljon kuin saa. Ei vissiin sitä niinku, mikä se GT-malli se punainen on tulleen, niin se, semmoista varten pelissä ei oo semmoista niinku viininpunasta. Laitetaan sitten mustaa tänne. Täysin niinku muuta tällä voi varjata, kun mä en tiedä kaikkia. Ainakin jotta voi niinku se... Pisi tuossa voisin pyörän varjata, mutta se ei ole tuolla koneessa, ei sitä saa. Eikä tällaista muuta voi varjata. Jotta kyllä pystyn, mutta en muista mitään. Antaa olla. Hyvä konepelti kiinni. Ja vaikka tulee sitten se maali tähänkin konepelttiin. Aletaan nuo pinnit kiinni ihan varmuuden vuoksi. Nyt on että auto vähän tohon lähemmäksi. Mutta kai se nyt on silleen valmis. En mä tähän muuta keksi laittaa kyllä. Tietenkin sitten auto akku hommattava vielä laitettava nesteet, mutta se on sitten huollon jälkeinen ongelma. Vai nyt tuolla fleitarin laittaisi tuon auton sillä tavalla kuntoon, että... Virittää kaikkia säätää, että neisten leivo kiinni. Eikö hetki, nämä muuten puuttuu. Voi persee. Nämä rodithan täällä on ihan irti. Joo. Ei meko rengas tuolla tavalla vidossa, kun tämä rodi puuttuu. No, pikkuviko laitetaan kiinni. Tämä on kyllä oikee, eikä vasee. Mä kyllä viimeksi pukittin niin pahasti, että en tee pyssyä kyllä nyt kiinni. Mä nyt kiristän nuo, niin se saattaa heti itse antaa irrottaa se. Paljon se kello on. Voi itto, se on 2. En mä tiedä, kerkikö mä mitenkään tarhoja ottaa 2 tunnissa pois. Ja tuo koko ees oli tuohon. 12, joo. Nyt se taisi jäädä siihen kiinni, et se ei niinku pukita pois. Joo, hyvä, hyvä, täydellinen. Äkkiä toinen, missä se on. Tuolla se on. Haloo. Sieltä. Ja vielä sitä voi mulle unohtua jotta, mutta... Ne on sitten sen ajan murheita. Tuo auto on kuitenkin nykyään niin monimutkainen läpyrintti, että ei nyt kaikkea voi muistaa, että tälleen tekee kiireellä. Sitten vaan salkkuja ruvetaan ottamaan rahaa. Tätä mä rupean itse ottamaan rahaa.
Mä nyt sä kerran joku viikko tonne sitten katsottaa, ostettaa noita tavarat tuosta. Jos vaan sitten kello ei yli 4. Eli näemme kohta, kun ollaan tässä miljonäärejä. No niin, täällä vielä rämpytetään. Kello on vasta pelissä niinku 3 ihan kohta ja... Mä nyt kokeilen, riittääkö 40 tonnia tuo. Se voi olla, se riittää. No niin, katsotaanpa, kun flightari rikastuu. Auraskulmien säätö, jarrin tarkistus, hajonimmatollisen korjaus, vaikka toihan turha tuo. Sehän saa nyt viritys. Kaikki ripustuksen suoristuksen noin mutkalla. Ilokaasupuolon täyttö, vaikka se on täynnä varmasti. Välityksien vaihto, rallivälitykset oli vissiin nuo. Taisi olla eilet ihan väärässä oo. Vakio 4-2 tuo. Niin vissiin huippunopeus oli tuo pieni ja sitten iso oli tämä niinku kiihtyvyyteen. Nyt tässä tietenkin haetaan kiihtyvyyttä. Jos on väärässä, niin laittakaa kommenttia sitten, vaikka sieltä ei ole mitään välistä, sitten se on mennyt vituiksi se homma. Mua pitää suoristaa kaikki. Erikoismaalaus, vanteiden kiillotus. Vanteiden maalaus. Laitetaan siihen niinku... Mä en tuommoista niinku punertaa vaan ihan samaa. Metallivariantalo, se on parempi. 32 000. Eikä mukaan enempää maksa. Joo, ei oo kyllä oikeesti kallis tämä. Kun mä otan 40 pinnan alennus, on tosi hyvä tuo alennus. Olis muuten 53 000. Meillä nyt tästä taas tarkistaan tuplana, että joku on oikeesti väärin. Joo. Ei tässä muuta oo. Mikä hintalappu sieltä. Joo, mä otan kyllä ehkä omaa hiasen mieluummin kuin sun paskas. Ei ne osaa automaatilla ajaa kuule, mikä se sellainen on. No niin, nyt ollaan vapaita miehiä. Nyt niinku heti niinku tuntuu, kun sydämeltä vierähtää kivi pois. Paine oikein niinku tasaantuu ja... Nyt se tuntuu, että syntyy uudestaan. On tuo niin hirveä tuo kasaus, että huhhuh. Nyt on keskiviikko, se voi olla perjantaina valmistua auto. Jos on perjantaina valmis, niin sitten mulla on mais niinku mennä ralliin vielä. Mun on vaan otettava se autoakku. Ja muutenkin auto vietävä kylälle sitä satsumaan sitten sinne erikoiskokeille. Lähetään sitä koulun pihalta ja... Nesteet vaan ja se on sitten siinä. Käymään tuolla perjantaina sitten kahtomassa, kun pelissä on perjantaina, mikä on tilanne. Piha nyt ihan aika ruman näköiseksi, ei voi mitään. Syyttävä sopimus on tietenkin sitten tätä yrittäjä, että mä en täällä itse tehnyt mitään, mutta yrityksen niin omistaja on tämmönen törkynen mies. Otetaan vielä kuvaa tuosta varmuuden vuoksi, noin. Ja lähdetäänpä tonne varmaan. Pitäisikö mennä kylälle? Se on kuitenkin vähän hyvä vilisiin kylällä käyvä. Tankkaapa saa hiasen samalla ja... Ostaako kaleeksia sieltä, niin kaljaa ja... Sauna ei päästä, kun sauna on palannut. Mökille en mene, se on ihan hirveä paikka. Joo. Nyt tää loppu hoidetaan niinku perustarpeet sitten pois. Ensi jakso on ehkä moditestaus. Ja sitten varmaan tulee sen jälkeen joku ryyppäysepisodi, niin aika skippaantuu sitä pari päivää, niin... Helppoa. Sitten ollaan ehkä rallissa jo. Niin kiitoskilpailu ei välttämättä nyt tällä viikolla kerkkii, se on totta kyllä. Ja vaan tämmönen ralli, ota riskiä, menee ralli ekana, että auto hajoo sinne. Sitten jos auto hajoo, niin varmaan sitten kun ajetaan kiitoskisaa, niin mä otan sitten silleen saven talteen, niin... Se voi ottaa sen takapäin sen saven ja... Ajaa tähän sitten saven loppuun sitten sen kiitoskilpailun finaaliksi. Joo, radios päälle. Ei, ihan se tulee vastaan, ai. Näytetään sormeja tulee. Palataan tuolla kylällä. Mä oon tässä niinku rentoillut hetkeä ja nautin tilanteesta. Nonni, hyvää biisi radiossa. Hen kuollu onneksi. Jes. On kyllä niinku ihan saatana hyvä biisi nyt tähän niinku fiiliksi. Oikein niinku iskee tonne kunnolla tonne sisimpää. Hei, eikö on ne tällainen tavarat? Siinä on niinku aika paljon romaa. Pitäis toi kone ottaa kyytti ja asentaa sitten tonne kotitaloon tämä. PC, mikäkö mikropeikka, joo. Uusinta uutta.
löytyy RTX:ää ja tässä on kaikki niinku hittituotteet yhdessä paketissa. Näppikset on RGB-valaistu ja hiiri on niinku uusinta uutta kevyyttä mallia. Sinäkin on kaikki RGB:t ja on tämmöset hirmu popit. Tämmönen kompakti malli, mutta jotiin se niin saatanasti. Jos ette usko, niin kohta kuulette sitten joskus. Ja mikä se sanotetaan sitten myöhemmin. Joo, tankattaapa auto sitten. Väärinpäin meni taas. Mikä on litrahinta päivä? 389, ei oo kallis. Joo. Jää millään tankkaan tuolla hinnalla kyllä tankin täytteen. Kerrankin Teemo Antelijalla päälle. Ja Teemo on tämä niinku pistolle niinku langaton versio, tiesittekö sen? Vuosi 95. Tankattaa langattomalla pistolilla. Se on niinku siinä etu, ettei tule sitten sotkua. Etkä nyt tankkaa auta, niin tietää, että sitä voi niitä tippoja sitten tulla tuohon. Haluat niinku tuosta tuolla tämmösen rasvanjälkiä tuohon ja kaikkea valuat tuonne sitten bensaa ja diiseliä, niin langaton malli. Se menee suoraan tankkiin. Tuossa on semmonen fifi semmonen antura tuossa, ja tuolla tankissa on myös semmonen. Se teleporttaa se diiseli sinne suoraan. Ja se on niinku etu, ettei oikeesti niinku. Se on siis tosi siistiä. Ei se niinku oikeastaan muuta etua oo. Ei mene niinku yhtään tippaa myös hukkaan samalla. No niin. Entäs Teemon kaupalla? Mitäs täällä sitten? Mä tiedän, että on kaljaa. Ja varmaan kotona on ruokaa. Katsotaan pari maitoa kahvia siitä ja vaikka ei oo kahvipannua ees. Eikö olikaan mulla kotona? No voi mennä ostaa yhden pannu kun ton paketin kahvia. Ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa. Joo, naama umpeen nyt. Minä ostin maitoa ja makkaraa, turpa kiinni. Minä ostin pari litraa maitoa. Kalja ja maito, hyvä ruoka. Ostos niinku täällä. Sitten rikkaana ollaan, niin annetaan Markkalmalle muutama kolikko tosta. Ei nyt silleen kiinnosta, mutta tuleeko voitto? Valitetaan pari markkaa, sen jää nyt 2 markkaa Teemalle, voi sitten onkia tuota pois. Joo, hei, palaattaa, moro. Etpä voikka, hehehehehehe. Ja nyt tässä on semmoinen, että mä lähden varmaan kotiin, että tästä ei tässä muuta on niinku. Ihan hiljalleen nautin kaljaa tuossa matkalla ja kotia vaan. Eipä nyt tämä jakso mitenkään erikoinen ollut, mutta tosi hyvä viestää nauhoittaa, kun saatiin tuo autohomma alta pois. Voisi autoaku nyt tästä ostaa joo, mutta enpä nyt tee, mutta voimme kyllä yhden ostaa tuohon auton kyllä pari niitä. Ihan niinku semmosia vara-akkuja. Se on niinku tonnin keikka, ei oo paha. Noi. Nyt tuli taas hyvää biisiradiosta. Tää on hyvä ja hyvä, mutta tämmönen peli musiikkina on niin ihan hyvää. Hei, meikä viinapullo lähtenyt karkuun muuten. Ai. Yrittää niinku olla ovella ja karata multa. Yrittää niinku Teemun luoksen mennä sen joi sen pois. No, vyöt kiinni ja eikö vaan hiljalleen kotiin päin. Ja tosissaan ensi jaksoon tulee sitten moditestaus. En lupaa, että on hyvä modi, mutta semmonen modi on, joka on ihan hyödyllinen varmaan kyllä sitten satsumalla, että saanakin luulisi. Ja ehkä jonkin perseellä, joka saattaa toimia hyvin. Pitää sitten testaa huomenna niinku käytännössä ja sitten perseilynä myös. Tää nähdään sitten mitä käy. Ennen kuin lopetetaan, niin pitäisikö pitää käydä mummon luona? Että voi niin lyhyttä jaksoa sitten. Pitäisikö vaan laittaa purkkiin kohomma? Että sitten yritän niinku tähän turhaa saa pituutta niinku ilman mitään syytä. Aina toivottaa pitempään jaksoa, mutta sitten kun yrittää tehdä pitempään, niin se sitten ja oikein luonnistus tehdä hyvin, jos se tekee väkisi. Ehkä vaan nyt niinku sanotaanko näin, että
Mummo ei vielä varmaan kotona. Joo, ei se oo kotona. Hyvä, nyt tähän pillit pussiin tältä erää ja... Kiitän kaikkia katsojia, laittakaa yläpeukkua taas ja... Jos tulee kommentteja meille, että on unohtunut jotain konnesta, niin... Eli Satsuman konnesta, niin lyökähän taas kommenttia alas. Ja tälläni. Palaamme astiaan. Kiitoksia ja hyvää illanjatkoa. Tulkaa huomenna taas paikalle. Se on hei hei. Sori nyt vielä, kun häirin piti lopettaa. Anteeksi kaikille. Anteeksi, kun on täällä taas, mutta... Tuli mieltä, että voisin tuon tietokone asentaa tuossa vielä. Että ei siinä muuta. Etkä nyt lähti videosta pois, niin... Se on harmi homma, mutta... Välillä käy tälleen sitten, kun... Höpöyttää ennen aikaista kaikkea paskaa. Mutta joo, laitetaan koneen kiinni, sitten lyyvän kiinni. Tämmönen niinku loppukävelys tähän. Mulla ei muuten oo sitä... Eihän mulla oo sitä niinku sitä juttua, sitä koodia, millä mä pääsin tuonne koneelle sitten. Niinku nettihommiin. Siihen tarvii sen... Sen lappusen, joka on siellä niinku... Konttorirakennuksen siellä takahuoneessa. Mitäs niinku se niinku olla? Ja se on kaikilla niinku eri se koodi aina. Riippuu, savesta riippuu mikä se koodi on. Niin kai se sitten, jos mä tarviin, niin mä otan sen joskus sieltä kylälläkään. Olisi voinut kyllä samalla yrittää muistaa, mutta kun tiettämä muisti se on, kun jollain etanalla, niin ei onnistu. Hei hei. Eikä mene kiinni ollenkaan, etteikö mene jotain väärin. Mitä? No nytte. Ja joo, vielä nuo supparit tuo. Ihan jäätävät niinku 20 tuuman, miettikää 20 tuuman supparit, näin isot ja näin pienessä paketissa. Siinä ne on. Tää on sitäkin tietokoneesta kuvaa ja... Sitten mennään... Ei mennä suihkuun, joka ei mulla tulla suihkua jäljelle. Se on palannut paskaksi. Veetä nyt tarpeet pois. Mennään sänkyyn nopeesti. Ei soi puhelin, varmaan tuo laskukin maksamatta, ei se varmaan voi soia. Ennen kuin lyhyvään kiinni, niin laitetaan nuo ostokset vielä tuonne sisälle. Kaljet sun muut. Tosissaan, soriko, vähän huijasin teitä. Kyllä nyt kaikki oikeasti näkee, kun se video on loppumassa. Niin näin sitten todennäköisesti ottaisi iso ruudun sitä pois ja... Tai puhelimella kahtoi sitten... Että alkaako se outro vaan ei. Ja nyt niinku tää juoksee saman tien leikkaa siihen... Tähän klippiin sitä edellisestä. Joo, laitetaanpa kamat tuohon. Miten mä noin paljon ostanut makkaraa? Jaa. Onhan tää olla. Makkara on hyvä makusta, kun yksin syö. Täällä on muutenkin tälläkin makkara vielä. Eikä täällä muuta oo, joo. Auto nyt jää päälle, ei voi mitään. Nyt sanon viimeisen kerran hei hei, palaamme asti ja huomenna se on hei hei. Ja vielä kerran hei hei, ja vielä kerran hei hei, ja vielä kerran hei hei, saatana hei hei, menkää nyt pois, hei hei. Ai, että kun on...